pyydän teitä ystävällisesti sulkemaan matkapuhelimen. Ja muistuttaisin teitä siitä, että esityksen kaikenlainen kuvaaminen on kielletty. Ottakaa hyvä asento ja nauttikaa esityksestä. Mitä yksinäisyys minulle oikeastaan merkitsee? Katsoessani yksinäistä tähteä taivaalle, huomaan tähdenkin katsovan minua. Kuinka yksinäisiä me olemmekaan tässä äärettömässä maailmankaikkeudessa. Ja silti meidän välillä on yhteys. Yksin kannan myös sukupolvien menneisyyttä, geeneissäni, tavoissani, tottumuksissani, uskomuksissani. Mutta vain minä tiedän, mitä historia tuntuu jokaisessa solussa. Onneksi kuitenkaan kukaan ei voi koskaan riistää minulta mielikuvitukseni upeaa ja raadollistakin maailmaa. Maailmaa, joka on yksi minun. Joskus taas huomaa, kun suoritan elämään ja päästä lähemmin ketään. Uppoudun etäällä, mutta en löydä silloin edes itseään. Puhumattakaan, että löytäisin toisen ihmisen. Ihaninta yksinäisyydessä on kuitenkin se, että siitä saa niin paljon voimaa. Sanotaan, että oma ilo on paras ilo. Hymyilevien kuulten tapaa käyttäytyy vain osa siitä kuplivasta ja hellyilevästä riemusta, jonka tunnen sisällä. Rakkaus. Rakkaus tarvitsee aikaa, tilaa, rauhaa, oman itsensä kohtaamista, yksinäisyyttä. En ole enää kiinni rakkaudessa, mutta voin silti kohdata toisen yksinäisen ihmisen. Joskus kuitenkin pelkään yksinäisyyttä. Pakenen, koska pelot laukkaavat kimpeleiden hirvittävän askeleen. Ja kun pysähdyn ja käännyn, näin pelot kasvot. Mutta nuo kasvot hymyilevät minulle ystävällisesti. Yksinäisyydessä mieli on kuitenkin joskus niin kiinni. Se on kuin lapsen mieli. Tukkaiskelolla yksin liitelevä perhonen, jonka kaarevia ratoja kukaan ei voi toistaa. Yksinäisyys tuo myös eheyden. Irti päästäminen kaikista. Tuo vapauden kaikkeen. Vapaus, se antaa mahdollisuuden.
Thank you.